This conference will now be recorded. Joo, tosiaan tervetuloa tietokonversion tilannekatsaukseen. Taas tänään meillä on agendalla ne erityisesti ne tulevat muutokset Tittaan, mitä tehdään ensimmäisen yhdenmukaisuustarkastuskierroksen perusteella, ja Soltek esittää ne. Ja sitten me ajettiin viime viikolla asiakas- ja osoitetietojen massatarkastus, ja käydään ne tulokset läpi, ja sitten sanon muutama sana sitten myös tarkennuksista, joilla on tehty, ja nyt tullaan tekemään vielä tietokonversio-ohjeitukseen, ja lopuksi käydään lyhyesti lähitulevaisuuden tavoitteet. Nyt huomaan, että se on jostain syystä se meni tauolle. Se nyt näkyy se agenda tuossa, mutta siirretään Jannelle sitten puheenvuoro, ja pystytkö myös jakamaan sieltä? Joo, huomenta, Janne Jalkanen täällä. Ei ole jako-oikeuksia vielä. Miten mä sanon? Hetkinen, sitten mun täytyy saada se. Pystytkö auttamaan mua sitten tuossa, Janne, jos tämän uuden käyttöliittymän kanssa, kun mä Joo, mietin, en miten osaa mä suoraan saan heittää sen, sanoa. Mä saan pois sen oman, se oma jako. Se on varmaan se, mikä tässä häiritsee. Mun mielestä viimeksi mä vaan pystyn siirtämään sulle, mutta mä en tiedä, mitä me silloin tein eri tavalla. Mutta vaikka se noin, niin ehkä se nyt sitten lähtee. Ei, vielä puuttuu, mutta tuo oikeus tuosta, mä en saa, screen-kohta on niin kuin harmaana, että mä en pääse siitä ottaa jakamaan mitään. Löytyykö se jostain sieltä mun nimen takaa joku valikko? Nyt mä löysin. No niin, nyt tuli. Jees. Joo, anteeksi, pahoittelen. Mä en osaa käyttää tätä vielä. Sen joo, kohta pitäisi näkyä. Joo, nyt näkyy. No niin, jees, mennään asiaan. Eli mulla oli tässä tänään pari aihetta agendalla, eli nopeasti tuosta tuo tukipalvelun tilanne, mitä sinne kuuluu, ja sitten nämä jo mainitut tulevat muutokset näihin tarkastussääntöihin. Eli tukipalvelun puolelta, niin tuolla oli meillä ensinnäkin, siellä oli sellainen virhe, josta saatiin muutamia tikettejä, eli tietyissä tapauksissa se tukipyynnöt sivuulle, kun meni Tittaan, niin siihen jäi semmoinen haetaan tukipyyntöjä tilaa, että se rupesi hakemaan niitä, mutta ne ei koskaan tullut, niin sen seurauksena sitten ei päässyt pyyntöjä katsomaan ollenkaan, niin tämä oli sellainen tilanne, että se tuli aika harvoilla, siihen liittyy tietty erikoistapaus, milloin se tuli, mutta se on nyt kuitenkin korjattu eilen, että eilisestä eteenpäin pitäisi toimia, että jos jollakin nyt sattuisi vielä joku virhe tähän tulemaan, niin voi ottaa vaikka suoraan yhteyttä tai tehdä tiketin, mutta ei pitäisi enää sitä ongelmaa tulla.
Ja sitten tiketeistä, niin tuon tosiaan tuon edellisen yhdenmukaisuustarkastuksen jälkeen niin on tullut useita kysymyksiä noista liittyen tuosta sopimuksen voimassaoloista. Eli niissä oli se tilanne, että sieltä tuli paljon yhdenmukaisuustarkastuksen virheitä liittyen niihin verkon ja myyjän toimittamien sopimusten voimassaoloihin ja miten ne niin keskenään ne voimassaolo alku- ja loppupäivät linkittyy. Ja siitä tulee tuossa kohta lisää noista tarkastussääntöistä. Ja sitten ulkoisista rekistereistä, kun se ajettiin viime viikolla se tarkastus, niin siihen liittyen on tullut vähän kyselyä, että siinä oli tuossa Fredrik kertoo niistä kohta lisää, mutta esimerkiksi meidän päässä siellä oli esimerkiksi semmoinen virhe löyty, että kun yrityksen nimi, vaikka kun se tarkistetaan, niin jos yritys A on toimittanut se ihan oikein ja yritys B on toimittanut sen sitten, tai yritys A on toimittanut sen väärin, vaikka kirjoitettuna pienillä kirjaimilla ja yritys B oikein, niin silti se yritys B sai siitä virheilmoituksen. Että semmoisia ongelmia siellä oli. Mutta niistä myöhemmin sitten lisää. Ja sitten nämä tulevat muutokset, mitä näihin Titan tarkastussääntöihin tehdään, niin meillä on tässä nyt tosiaan viilailtu näitä vähän eteenpäin, eli tiettyjä sääntöjä vähän tarkennetaan, sitten on tullut yksittäisiä uusia tarkastuksia, ja sitten tehdään muutoksia siihen sopimuksen voimassaolojen tarkistuksiin. Ja yksi sääntö, mistä oli puhetta jo edellisessä palaverissa täällä silloin pari viikkoa sitten, oli tämä aikaleimojen tarkastus, eli se tehdään nyt ihan siihen tiedostotarkastukseen, kun tiedostoja tuodaan Tittaan, niin jokainen aikaleima tarkistetaan nyt. Se on nykyinen tarkastus, virhekoodi 104, mutta siihen tehdään nyt sitten täsmennyksiä, kun silloin edellisellä kerralla katsottiin niitä, että siellä oli vähän erilaisia päivämääräformaatteja, josta johtuen sitten tarkastukset menee vähän hankalaksi, kun päivämääriä toimitetaan monenlaisessa muodossa, niin nyt sitten täsmennetään tämä, että siinä on tasan yksi muoto, mikä kelpaa jatkossa. Eli se aikaleiman ensinnäkin niin sen pitää olla keskiyö, eli se heti kun vuorokausi vaihtuu. Et siellä oli joitain tilanteita, missä siellä oli keskipäivääkin esimerkiksi, niin eli teillä oli kelloaikana vaikka 12. Niin ei enää kelpaa, vaan ne menee virheeseen. Ja sitten kesä- ja talviaika huomioidaan tuossa päivämäärässä ja se pitää antaa UTC-ajassa siten, että offsetti on nolla. Eli tässä nyt on esimerkit sallituista muodosta, eli tässä tämä eka esimerkiksi on se hetki, kun helmikuu vaihtuu maaliskuuksi, eli se helmikuun viimeinen hetki, niin täällä on kelloaika 22, koska ollaan talviajassa UTC-muodossa ja offsettina on nolla. Täällä oli myös sitä muotoa, että tässä luki esimerkiksi offsettina 2 plus 2, niin ne menee nyt jatkossa virheisiin. Sitten kesäaika vastaavasti, tässä on kesäkuun 15, 14, 15 päivän muutos aika se hetki, niin siellä on kello aika 21, koska ollaan kesäajassa ja offsetti on nolla. Eli tuo on vain ja ainoastaan tuo muoto nyt päivämääristä on se, mikä menee ilman virhettä läpi tästä. Muuten tulee tuo virhekoodi 104. Eli se on se olemassa oleva virhekoodi, mikä on ollut siellä suunnilleen alusta asti, mutta nyt vaan niin kuin täsmennetään tätä muotoa. Saadaan sitten yhdenmukaiset päivämäärät tänne. Ja käyttöpaikkatunnukseen lisätään yksi uusi tarkastus. Eli siellähän käyttöpaikkatunnukseenhan tehdään monenlaisia tarkastuksia. Mutta nyt tässä uutena lisätään semmoinen, että se ei saa sisältää erikoismerkkejä, ainoastaan kirjaimia ja numeroita. Eli kaikki risuaidat, alaviivat, huutomerkit vastaavat, niin aiheuttaa jatkossa virheen, vaan numerot ja kirjaimet käy. Ja tästä tulee uusi virhekoodi 125 virheluokkana 4, eli ei mikään vakavin. Ja Y-tunnus, niin sen tarkastus on tuolla aiemmin ollut jo ja on edelleenkin, mutta sitä muutetaan sen verran, että se jatkossa rajataan se tarkistus vaan niille yrityksille, jotka on Suomesta, eli jonka postiosoitteen maakoodina on FI. Eli siis käytännössä tarkistetaan valtaosalle niin kuin ennenkin, mutta rajataan se pieni osa sieltä pois, jotka on ulkomailta, koska niille on turha tehdä tätä tarkistusta, se vaan aiheuttaa turhia virheitä. Ja tässä on sitten virhekoodi pysyy samana, mutta virheluokka tässä yhteydessä muutetaan sitten kakkosesta kolmoseksi. Mutta ei käytännössä siis suurta vaikutusta suomalaisessa tapauksessa. Ja sitten se sopimusten voimassaolon tarkastus.
Eli siellähän on yhdenmukaisuustarkastuksessa tuli paljon virheitä siitä, että kun verrataan verkon ja myyjän ilmoittamia sopimuksia, niin niiden voimassaolojen, kun niitä katsotaan, niin esimerkiksi se, että myyntisopimus täytyy sisältyä verkkosopimukseen, eli verkkosopimuksen voimassaolon pitää kattaa aina myyntisopimuksen voimassaolo, niin tästä tuli tietyissä tapauksissa ongelmia, kun on erilaista tapaa toimittaa niitä verkkosopimuksia, ettei välttämättä saada niitä voimassaoloja ihan mätsäämään. Niin tähän on tehty tällainen sääntö, eli kun Titassa on tämä 6 viikon 42 päivän sääntö, eli yli 6 viikkoa sitten päättyneitä sopimuksia ei toimiteta. Ja lisäksi aineisto, kun se tuodaan Tittaan, niin se saa olla enintään 7 päivää aikaisemmin poimittu, niin noista saadaan yhdessä tuommoinen 49 päivää. Sitä käytetään sitten semmoisena tarkastushetkenä, katsotaan kuluvasta päivästä 49 päivää taaksepäin. Eli jos on sellainen tilanne, että myyntisopimus onkin alkanut ennen verkkosopimusta, eli verkkosopimus ei kata koko myyntisopimuksen voimassaoloaikaa, niin silloin ei anneta virhettä siinä tilanteessa, että ne molemmat on kuitenkin voimassa sinä hetkenä, mikä on tarkastushetkestä 49 päivää taaksepäin. Eli tällä säännöllä yritetään katsoa sitä tosiaan tilannetta, että siellä se verkkosopimuksen, kun siellä joillakin se verkkosopimuksen alku saattaa olla jostakin maailman alkupäivästä asti suunnilleen, ja joillakin se on sitten teknisistä syistä, poimintasyistä joku lähellä nykyhetkeä oleva päivämäärä, niin tällä yritetään hanskata ne tilanteet. Eli niin kuin verkkosopimus ei välttämättä kataa koko myyntisopimusta, mutta se kuitenkin on voimassa tuolla tarkastushetkellä 49 päivää tästä hetkestä. Silloin se on ok. Ja sitten täällä päättymispäivistä tuli kanssa paljon virheitä, eli ne päättymispäivät, kun niitä lähdetään vertaamaan, niin ne pitää olla samat. Eli ne pitää myyjällä ja verkolla olla samat päivämäärät. Et siellä aikaisemmin tässä nykyisessä tarkastuksessa tuli paljon virheitä siitä, että ne ei mätsänny, mutta siellä oli selkeästi paljon toimitettu päättymispäiväksi määräaikaisuuden päättymispäivää, joka on sitten eri kenttä, eikä sitä ei siihen varsinaiseen loppumispäivään toimiteta, niin se on syynä niihin virheisiin. Niitä tarkastetaan jatkossa, siis ne päättymispäivät mätsää verkolle ja myynnille, ja jos niitä päättymispäiviä ei ole ja arvo on, niin kun puuttuu, niin sekin silloinkin ne on sama, niin ne mätsää. Ja tämä liittyy siis noihin yhdenmukaisuustarkastuksen virhekoodeihin 304 ja 305. Eli 304 katsotaan sitä, että verkkosopimus kattaa koko myyntisopimuksen voimassaoloajan. Ja 305 katsotaan sitä, että verkko- ja myyntisopimuksen voimassaolot vastaa toisiaan. Ja toki siellä voi olla edelleenkin niitä tilanteita, että myyjä on vaihdettu, eli että sopimus loppuu tiettynä päivänä ja sitten alkaa jos jonkun toisen myyjän toimesta toinen. Se on tietenkin ok tilanne. No. Hetkinen. Tuo. Eli sitten on vielä tällainen uusi sääntö. Eli me katsotaan myynti- ja verkkosopimuksia, niin me tarkastellaan niiden asiakastunnistetta. Eli tämä on sääntö, jota sovelletaan vain siinä tapauksessa, että sekä myyjä että verkko molemmat on toimittanut sille käyttöpaikalle sopimuksen. Ja lisäksi se on henkilötunnisteena, eli käytännössä henkilöasiakas. Niin siinä tilanteessa tarkistetaan, että asiakastunnus on sama, eli käytännössä, että ei ole eri hetulle tehty sopimusta. Ja tässä siis tosiaan tarkastus tehdään vain, jos molemmat on toimittanut sen, että jos toiselta puuttuu se sopimus kokonaan, niin siitä tulee sitten eri virhekoodi, että siihen ei tätä virhetarkastusta sitten sovelleta. Ja tässä tulee yhdenmukaisuustarkistukseen uusi virhekoodi, virheluokkaan 4, niin myyntiyhtiölle raportoidaan 314 koodilla, että verkkosopimuksessa on eri asiakastunniste, ja verkkoyhtiölle raportoidaan 315 koodilla, että myyntisopimuksessa on eri asiakastunniste. Eli tässä tarkastellaan sitä käyttöpaikkaa ja raportoidaan se käyttöpaikka, mutta henkilötietoja ei lähdetä raportoimaan minnekään, eli niitä ei tässä niin kuin eteenpäin raportteihin laiteta. Ja saisin kommentoida sen verran tähän, niin että on migraatiossa on täysin sallittu tilanne se, että verkkosopimuksella ja myyntisopimuksella on eri asiakas, ja sen takia me käyttää sitä virheluokkaa 4, ja tämä
tarkastushan tuli toimialan pyynnöstä, tai että on tullut toimialalta se pyyntö, että tällainen tarkastus voisi olla, että myös että näihin liittyviä oikeasti virheitä voitaisiin korjata samalla. Joo, mutta tässä yhteydessä mulla loppu materiaali tähän, että otan vaan Fredrik, niin itsellesi kuva jää. Joo, kiitos. Mä katson, että jos mä saan kaapattua sen sitten näyttää huomenta. Siltä. Loppisessa kun huomenta tuonne chattiin, laitoinkin kommentteja. Noin erikoismerkkien käyttöpaikkatunnuksessa aiheuttaa kyllä sen, että rajapisteet ei mene enää läpi. Ne menee kyllä läpi, kun siinä on se on niin kuin myös nelostasolla se virhe, että se on enemmän, se ei ole niin kuin tavallaan varsinainen virhe, että siinä on erikoismerkki, mutta se on niin kuin tämmöinen potentiaalinen virhe, että sitten voi tarkistaa, että jos ei matchaa sitten, niin sitten voi tarkistaa, että se on se pointti sillä. Joo. Mennään sitten ja itse asiassa, sorry vielä tuohon, itse asiassa kun mä katson tätä määrittelyä, niin ei ole määritelty rajapisteelle, se on erikoismerkkitarkastus, se on niin kuin käyttöpaikkatunnuksille vaan, missä, joka paikassa, okay. Missä on käyttöpaikkatunnuksia. Okei, joo, sekin vielä, mutta se on, joo, no hyvä. Mennään sitten asiakasjohtotietojen tarkastukseen ja mä en ole vielä laittanut mitään tiedotetta tästä, koska meillä oli tarve käydä vähän, että analysoida vähän tuloksia. Ja jotkut ovat löytäneet niitä tuloksia, on tullut jonkin verran kysymyksiäkin ja virhekin löydettiin, niin kuin Janne jo mainitsi. Mutta tosiaan viime viikon tiistaina lähti noin 1,8 miljoonaa riviä tai tietoetta postille ja PRH:lle jonkin verran yritysasiakastietoita. Ja me saatiin nopeasti, postilla oli hyvä valmius, me saatiin jo seuraavana päivänä sitten tulokset postilta ja ajettiin ne sisään tittaan. Ja jos katsotaan nopeasti näitä tuloksia, niin henkilötietojen osalta niin meillä oli eniten virheitä oli etunimissä ja toiseksi eniten oli sukunimissä. Ne oli vähän niin kuin omassa luokassaan ja sitten on myös niin kuolintiedossa oli jonkin verran tai aika paljon itse asiassa yli 10 000 eroavaisuutta. Postilla on eri käsitys siitä, onko henkilö elossa vai ei. Ja sitten jonkin verran oli virheitä myös liittyen henkilötunnuksiin, ettei postirekisteristä löytynyt sitä henkilöä. Ja se voi johtua siitä, että siinä tiedoilla on niin kuin luovutuskielto, mutta se voi olla myös tämmöinen, että sitä henkilöä vaan ei ole siinä rekisterissä. Ei se postirekisteri, sehän niin kuin postin saajarekisteri, että se ei välttämättä ole niin kuin täysin kattava, että sieltä voi puuttua. Ja mä ajattelin, että se määrä on kuitenkin niin kuin suhteellisen pieni, että se voi, siihen voi olla myös luonnollinen selitys, mikä tulee siitä. Se ei ole täysin kattava se rekisteri. Sitten osoitteen osalta meillä oli sitten eniten virheitä tuli siitä, että osoitetta ei löytynyt ulkoisesta rekisteristä. Ja se vähän niin kuin tarkistettiin jotain niin kuin virheitä ja ihan niin kuin sen perusteella, mitä katsottiin, niin se ilmeisesti on niin, että ei sitä löytynyt, tai sitä osoitetta ole niin kuin siinä paikkakunnalla, missä oli ilmoitettu tittaan. Sitten postinumeroissa oli puutteita. 14 000 ja postitoimipaikassa oli myös virheitä jonkin verran ja sitten myös kadun nimissä oli
oli huomattavan paljon virheitä. Sitten oli näihin muihin kenttiin kirjoitetaan kaikennäköistä tietoa. Että tulee talonumeroon, porrastunnukseen ja huoneistoon tulee aika paljon erilaista tietoa, mikä ei sitten vastaa postin osoiterekisteriä. Nämä tulee olemaan sitten varmaan niin käytännössä aika työläitä sitten myös korjata. Ja se, mikä on sanottavaa tässä, mikä tulee just näihin virheisiin, on se, että tarkastushan on case sensitiivinen, eli se huomioi myös suuria ja pieniä kirjaimia, että jos on esimerkiksi näyttää siltä, että joissakin järjestelmissä on niin kuin, varmaan niin kuin järjestelmän ominaisuus, että järjestelmään tallennetaan kaikki tekstit isoilla kirjaimilla ja ne sitten tulee tässä vastaan, että jos poistetaan niin kuin ne tapaukset, niin sitten ne virheiden määrä myös laskee. Mä tein alustavasti jotain niin kuin ajatuksia siitä, miten kannattaa sitten lähestyä näitä korjauksia ja voitte olla eri mieltä näistä prioriteeteista ja ohjeista, mutta mä ajattelen, että mikä tulee henkilötietoihin, niin se kuolintieto on aika tärkeä, että se saadaan oikeaksi. Ja myös, että ne sukunimet ja etunimet saadaan oikeiksi, jos niissä on kirjoitusvirheitä erityisesti. Keskimmäiset nimet, niin kuin toki niitä pitää myös, mutta mä ajattelen, että etu- ja sukunimi on niitä tärkeimpiä. Ja sitten henkilötunnusta käytetään DataHubissa asiakkaan tunnisteena, ja se on tärkeä toki tarkistaa, mutta sitten voi olla, että tämän raportin perusteella voi olla huomattavan vaikea selvittää, että onko henkilötunnus oikein vai ei. Että se pitää muistaa. Et mä näkisin, että kannattaa priorisoida nyt ihan niin kuin laatuvaikutelmaan vaikuttavat asiat, ja siis loppuun asiakkaan näkökulmasta. Ja sitten nimitietojen osalta kannattaa ensisijaisesti tarkistaa niitä havaintoja, joille itse on antanut korjausehdotus, että niillä voi sitten niin kuin päästä sitten nopeammin eteenpäin. Ja sitten kannattaa keskittyä varsinaisten kirjoitusvirheiden korjaukseen. Että esimerkiksi jos järjestelmässä on niin kuin kaikki kirjaimet isoilla, mutta se on niin kuin muuten oikein kirjoitettu se nimi, niin ei kannata nyt sitä lähteä tässä vaiheessa muuttamaan, että kannattaa sitten ne varsinaiset virheet sitten, vaikka suositus onkin, että nimet kirjoittaa sitten niin kuin standardin muodossa, että alkukirjain on isolla ja loput pieni. Sitten, jos mennään niin kuin osoitetietoihin, niin mä näkisin, että kannattaa korjata ne postinumerot, postitoimipaikat, postilokerotiedot, kadun nimet ensisijaisesti. Ja sitten tietysti, jos osoitetta ei löytynyt ulkoisesta rekisteristä, pitää tarkistaa, että onko sellainen osoite olemassa, mutta se on myös hyvin niin kuin tavallista ja on ihan niin kuin olemassa oikeat syyt siihen, miksi ei löydy. Ja että koska ei kaikki osoitteisiin ei jaeta postia ja silloin osoite ei löydy postin rekisteristä. Että se tulee niin kuin, ne, usein ne on sellaisia siinä mielessä triviaaleja. Mutta sitten kannattaa, kun nämä on katsottu, niin kuin kannattaa sitten niitä muita tietoja tarkistaa. Että mä nyt kun se tarkastus on hyvin tarkka. Ja esimerkiksi meillähän on se kuuluisa AS-lyhenne. Ja jos teidän aineistossa on AS ilman pistettä, mutta postin rekisterissä on AS-piste, niin siitä tulee myös havainto tähän raporttiin. Mutta se sääntöhän poistettiin Titasta jo aikaisemmin, ja ei se tuo niin kuin lisäarvoa se, että lähdetään niin kuin tällaisia säätämään
tässä vaiheessa, vaan mä pitää niin kuin keskittyä niihin enemmän olennaisiin virheisiin ja varsinaisiin kirjoitusvirheisiin. Kannattaa sitten hyödyntää sitä DataHubin osoiterakenneohjetta sitten myös, kun tekee niitä korjauksia. Sitten, mikä tulee siihen jatkuvan palvelun käyttöönottoon. Meillähän oli suunnitelmassa se, että me ajetaan 2 massatarkastuskierrosta ja sen jälkeen otetaan se niin sanottu jatkuva palvelu käyttöön, joka on tämmöinen web service -pohjainen, tarkoittaa, että Titta aina tiedostotarkastuksen yhteydessä myös kävisi sit tarkistamassa näitä henkilönimiä ja henkilötunnuksia ja osoitetietoja, mutta näkisin, että meillä on edelleen niin paljon virheitä, että se ei kannata vielä siirtyä siihen jatkuvaan palveluun, koska se sit voi tulee paljon korjauksia, niin se voi aiheuttaa niin kuin huomattavakin kuormaa siihen palveluun ja sitten myös aiheuttaa niin kuin suorituskykyhaasteita myös, että jos sen täytyy sitten niin kuin yksitellen käydä tarkistamassa 10 000 tietoeitä, niin sitten se taatusti vaikuttaa sitten niin kuin läpimenoaikoihin. Ja me sen takia me suunnittelemme ylimääräistä massatarkastuskierrosta, että palataan sitten siihen, milloin seuraava ajetaan, mutta mä ajattelen, että ehkä kesän jälkeen vasta. Joo. Siirrytään sitten nopeasti eteenpäin ja siirtotiedosto-ohjeistukseen. Tammikuun lopussa tuli päivitetty ohjeistus. Ja se siirtotiedosto-ohjeistusdokumentti on nyt versiossa 1.9. Siihen tuli hiljattain myös englanninkielinen käännös, joka on epävirallinen, mutta kuitenkin. Ja sitten myös päivitettiin esimerkkitiedostot. Ja ne on nyt sen Data Standardin 1.11 version mukaisia. Ja että niissä esimerkiksi siirtotiedosto-ohjeistuksessa ja esimerkkitiedostoissa on käytetty uusia tunnuksia. Ja siinä ohjeistuksessa on myös tavallaan kuvattu se siirtyminen nykyisistä tunnuksista uusiin. Että ei tavallaan se niin kuin tunnusten vaihtaminen ei edellytä sitten ohjeistuksen päivitystä tässä vaiheessa. Sitten meillä on liittyen näihin uusiin tunnuksiin, niin meillä on työn alla tunnuspalvelun kuvaus, jossa ne raporttien formaatit on kuvattu ja se on nyt sisäisessä katselmoinnissa se dokumentti, ja me pyrimme saamaan tämän viikon aikana ulos. Järjestelmän toimittajat kysyvät perään ja ihan ymmärrettävästi. Ja koska ne haluaisit sitten toteuttaa sitten niitä latauksia näiden järjestelmiin. Ja sitten meillä on dokumentti tarkastussäännöt siirtotiedostoittain, jossa on kuvattu kaikki Titan tarkastussäännöt, ja se on nyt vähän vanhentunut, se nykyinen versio, mikä löytyy edellä portaalista, se ei ole täysin ajan tasalla, ja nyt meillä on tällä hetkellä työn alla myös se sen dokumentin päivitys, ja jatkossa tarkoituksena on se, että tämä niin kuin tarkastussäännöt dokumentti ohjaa myös Titan päivityksiä, että aina kun muutetaan sääntöjä Titaan, niin siihen prosessiin liittyy myös sen tarkastussääntö dokumentin päivitys, ja myös siten, että ne tulee etukäteen tietoa siitä, että minkälaisia päivityksiä ollaan sitten tuomassa Titaan, ja se tuo tämmöinen pieni muutos meidän prosessiin, jotta pystymme ylläpitämään sitä dokumenttia. Sitten muistutus lähitulevaisuuden tavoitteista. Meillä on seuraava yhdenmukaisuustarkastus maaliskuussa jo, ja se markkinatilanne, josta poimitaan perustiedot, on 10.3. Ja sitten
Yhdenmukaisuustarkastukset ajetaan sitten 17. päivä 3. kello 10 suunnitelman mukaan. Ja tämän jälkeen pitää sitten varata vähän aikaa sitten, jos pitää jotain niin kuin tutkia ja analysoida, mutta sitten siirrytään kyllä aika ripeästi sitten niin kuin datastandardin seuraavaan versioon maaliskuun lopussa. Se tarkoittaa sitten, että siirtotiedostoihin tulee jonkin verran muutoksia. Muutokset on kuvattu siitä, siinä niin kuin päivityssä dokumentaatiossa, mikä tuli tammikuun lopussa. Se vaatii sitten jotain pientä säätöä ennen kuin sitten taas hyväksyy niin kaikkia siirtotiedostoja. Ja sitten meillä on huhtikuun loppupuolella sitten uusien tunnusten käyttöönottoharjoitus. Ja ensi viikolla ei ole tilannekatsausta, silloin on hiihtoloma meillä päin ja ei ole silloin tätä statuspalaveria. Joo. Sitten tässä mä nopeasti palaan tähän chattiin, niin rajapisteen tarkastuksessa on tullut virheitä ja rinnakkaisen alueen tunnusta ei löydy mittausalue tiedoista. Ja tuohan on, meillä on vähän kesken se työ, mikä liittyy rinnakkaisiin alueisiin, sellaisiin mittausalueisiin, jotka eivät ole DataHubin palvelun piirissä, koska ne verkonhaltijat eivät toimita mitään tietoa Titania, mutta me pyrimme sitten seuraavaan yhdenmukaisuustarkastukseen tekemään sitten liikkeitä. Esimerkiksi sillä tavalla, että meidän puolesta sitten niin kuin toimittaa ne tunnukset, mutta sitten pitää meidän ohjeistaa myös, millä tavalla ne tunnukset tuodaan sitten lopullisesti ja mikä on se lopullinen ratkaisu, millä nämä tuodaan Tittaan. Että on aika paljon mittausalueita, jotka ovat niin kuin, löytyvät ainoastaan rajapisteissä, että niillä ei ole mittausvastuuta datahubin suuntaan ja sitten me ei myöskään niin kuin haluta sitten tavallaan niin kuin vaatia niiltä tahoilta sitten tietoja Tittaan, että ne joutuvat sitten seuraamaan meidän projektia. Mutta siihen me joudumme palaamaan. Kiitoksia kaikille. Meni vähän yli tänään ja johtuu siitä, että meillä oli alussa vähän haasteita siirtää sitä jakoa tuonne Soltekin päähän. Kiitoksia ja jatketaan kommia.